Kuvataiteen tekeminen on ollut aina mulla semmoinen aika vahva ilmaisu ja ehkä semmoinen ajattelutapa, mitä on sitä pienestä asti sitten tehnyt. Niin jotenkin se taiteen tekeminen kaiken muun rinnalla on ollut semmoinen itsestäänselvä asia, ja jota on halunnut pitää myös mukana. Ja siitä myös tietenkin tiesin, että haluan kuvataiteesta ammatin itselleni silloin nuorempana. Ja silloin hain moniin eri taidekouluihin ja olisin myös päässyt opiskelemaan ammattikorkeeseen kuvataiteilijaksi, mutta sillä hetkellä ajattelin, että haluan sellaisen ammatin, mistä saan vakinaisen tulon. Ja sitten hain tuonne taideteolliseen korkeakouluun taidekasvatuksen osastolle ja pääsin sinne sitten. Ja valmistuin taiteen maisteriksi. Ja vaikka sitten onkin kuvataidekasvattaja, niin silti se taiteen tekeminen on niin kuin jatkuvasti, siitä ei vaan pysty päästämään irti, että sitä niin kuin haluaa toteuttaa itseään ja tutkia tätä maailmaa sen kuvataiteen keinoin. Jotenka mä oon sitten tehnyt oikeastaan sen taidekasvatuksen ohella sitä kuvataiteilijuutta, niin toteuttanut aktiivisesti. Työhuoneella työskentelen ja teen erilaisia projekteja ja sitten osallistun näyttelyihin myös aktiivisesti. Eli sillä tavalla toimin siellä kuvataiteilijana myös tällä taidekentällä. Taiteilijuus vaatii sinnikkyyttä ja se vaatii aikaa. Se vaatii aikaa, että voi prosessoida niitä asioita, vaikka itse taideteos voi syntyä ihan hetkessä, mutta kyllä mä väitän, että sitten se prosessi siellä teoksen työstämisen ja ajattelun taustalla vaatii sitä aikaa ja se vaatii harjoittelua, se vaatii syventymistä siihen, että sä paneudut johonkin asiaan ja tutkit sitä sen kuvataiteen keinoin. Taiteilijuus vaatii omistautumista myös sille työlle. Sillä tavalla mä aina välillä tuskastun itseenikin, koska työskentelen niin monilla eri tekniikoilla. Välillä tuntuu, että pitäisi vaan jotenkin yhteen tekniikkaan sitoutua ja toteuttaa sitä, mutta minähän en tee niin, vaan toimin monenlaisella tekniikalla ja haluan myös tutkia ehkä niitä esittämisen tapoja, että mitä voin tehdä sillä omalla taiteellani. Teen siis kuvituksia. Teen niitä pitkälti nykyään digitaalisesti, ihan koska se on niin paljon nopeampaa ja helpompaa sen sijaan, että käsin ja skannaan ja käsittelen kuvat ja rakennan. Niin digitaalisesti, kun työskentelee alusta alkaen, niin siinä aika hyvin pääsee sitten siihen, tai välttää monta semmoista muuta työvaihetta siinä välissä. Ja nykyään on myös hirmu hyviä digitaalisia piirtimiä, millä saa aika semmoista käsin tehtyä jälkeä, niin se on kyllä ilo siinä työskentelyssä. Maalaaminen on semmoinen, mihin aina palaan uudestaan ja uudestaan. Viime aikoina olen maalannut tussilla ja gouachella pitkälti. Ja sitten siinä voi olla ehkä jotakin taukoa, että se ei ole semmoinen, mitä mä teen päivittäin, mutta kuitenkin se on semmoinen, mitä mun täytyy päästä tekemään aina jossakin vaiheessa. Viime vuosina olen syventynyt valokuvaamiseen. Oikeastaan valokuvaaminen on kyllä valokuvannut pitkään, mutta mulla tuli siinä oikeastaan semmoinen tauko, että mä vähän niin kuin hävitin sen, että mä tuntuu, että mä niin kuin toistin itseäni siinä valokuvatessa jatkuvasti. Ja sitten mä kyllästyin siihen, että eikö täällä ole mitään uutta annettavaa, kunnes sitten nyt muutama vuosi sitten lähdin tekemään tämmöistä kuvasarjaa, missä me kierrettiin mun ystävän Sanna Nissisen kanssa tuolla Suomen vesiä.
Ja siellä toteutettiin sitten kumpikin itsenäistä taideprojektia ja sitten siellä kuvasin itseäni niissä vesissä. Ja se oli jotenkin todella inspiroivaa sillä tavalla, että siihen tuli niin vahvasti siihen valokuvaamiseen mukaan se matkan tekeminen ja se prosessi ja sitten semmoinen performatiivisuus, joka sitten herätti mussa kipinän. Ja mä innostuin sitä niin paljon, että mä niin kuin halusin jatkaa sitä samantyyppistä työskentelyä edelleenkin. Ja mulla on nyt työn allakin tätä samaa. Prosessi kulkee mulla jotenkin tosi rauhalliseen tahtiin, mutta sitten se saattaa saada semmoisia tosi isoja sykäyksiä ja semmoisia yhtäkkiä, ahaa, että näinhän mun pitääkin tehdä. Ja se jotenkin tulee todella intuitiivisesti myös se työskentely, että jotenkin sitä vaan pitää luottaa ja kuunnella sitä omaa intuitiota ja lähteä kokeilemaan niitä ajatuksia, mitä siellä pään sisällä tulee. Ja sitten sitä kautta se vie eteenpäin. Että mä en oikeastaan koskaan tiedä siinä kuvataiteen tekemisessä, että mikä se on se lopputulos tarkalleen. Vaikka mulla on joku ajatus, niin sitten vaan antaa sen prosessin viedä sitä johonkin suuntaan. Ja sitten mulla myös kestää usein aika pitkään, että mä tiedän, että joku asia on loksahtunut paikoilleen tai on valmis. Että se vaatii vähän aikaa, että mä osaan katsoa sitä teosta sitten, että hei, tämähän menikin aika hyvin. Tai että tämä on nyt valmis. Kuvataiteen tekemisen lisäksi toimin taidekasvattajana. Opetan kuvataidetta Savonlinnan taidelukiossa, mediailmaisua tarkemmin. Ja siihen kuuluu valokuvan, elokuvan, kuvituksen ja myös omalta osaltaan graafisen suunnittelun opettaminen. Ja sitten mulla on toiminimi. Mä teen kuvituksia asiakkaille sekä myös sitten pienesti omana tuotantona postikortteja sen sellaista, mutta ehkä pyrin myös sitä puolta nostamaan tulevaisuudessa. On haastava sanoa yhtä teosta nyt äkkiseltään, mutta tulee kyllä sellaisia, siinä luovassa tekemisessä on ne omat prosessinsa ja sitten on se oma jotenkin tekniikka, millä tekee milläkin hetkellä. Ja sitten sieltä nousee, että jos työskentelee jonkun asian parissa ja sitten kun sen saa menemään nappiin, niin sitten sieltä ne niin kuin nousee semmoisena merkittävinä jotenkin voiton pylväinä ne jotkut teokset sieltä, että jes, että tässä niin kuin oli joku asia, mikä loksahti eteenpäin ja vei sitä omaa ilmaisua eteenpäin, niin multa kyllä löytyy ehkä semmoisia useita. Niitä on maalauksia, mitkä tuntuu merkittäviltä, tai sitten tämä valokuvaaminen myös jollakin lailla sieltä. Ja mä nostan yhden, mä itse asiassa nostan tuon kuvan nyt esimerkkinä, kerron siitä. En tiedä, voiko sitä sitten jotenkin käyttää. Mutta merkittävä teos tuon valokuvasarjan kannalta oli, kun kuljen siis metsässä valokuvaamassa ja sieltä vähän niin kuin sen paikan mukaan aina etin semmoisia, että mikä resonoi, missä haluan kuvata. Niin sitten siellä kulkiessani metsässä mä mietin yhtä valokuvaa, minkä mä oon ottanut mun koirasta ihan huvikseen, vaan kun ollaan oltu mun koiran kanssa metsässä. Ja sitten se oli semmoinen valokuva, kun mun koirista on kauhean vaikea saada kuvia. Ja sitten mä sain nopeasti sen valokuvan otettua, mutta sitten sillä mun koirallisena kuvassa sen edessä oli suopursu, joka haarautui niin, että sen silmät peittyi just. Että siitä näkyy kaikki muu, paitsi silmät vaan oli peittynyt. Ja se kuva jäi mulla kummittelemaan mun mieleen. Mä mietin sitä aina välillä, että se oli jotenkin, siinä oli jotain sellaista ihmeellistä. Ja sitten se tuli mulla mieleen, kun olin tekemässä tätä omaa valokuvaprojektia ja mulla oli pakko kokeilla sitten sitä. Ja sitten oli semmoinen tosi kirkas auringonpaiste ja mä sitten hakeuduin semmoisten pienten koivujen väliin, missä sitten yritin osuttaa koivun lehdet mun silmien kohdalle ja peittää ne ja sitten siitä syntyi toi
taideteos, mikä on Piilossa sarjan yksi osa. Iloa saan pitkälti niistä onnistumisista, mitä tulee myös onneksi, koska se luova prosessi voi kyllä olla aika rankka ja henkisesti siis rankkaa, että ainakin itse kyllä käyn siellä jossain pohjamudissa ja sieltä sitten yritän jotenkin päästä eteenpäin. Niin sitten se, että saa niitä onnistumisia ja oivalluksia siinä omassa tekemisessä ja miten jotenkin sitä niin katsoo tätä maailmaa sen kuvataiteen keinoin, niin sitten sieltä kun löytää niitä oivalluksia, niin se tuottaa myös iloa. Haasteet varmaan liittyy jollakin tavalla siihen taiteen tekemisen prosessiin ja myös sillä tavalla, että vaikka sitä yrittää unohtaa kaikki ulkopuoliset paineet ynnä muut, mutta se ei ole aina helppoa, niin kyllä joskus ainakin itselläni sitä jotenkin kuvittelee, että nyt täytyy vaikka jotakin onnistua tai muuta ja sitten se vie sen oman aikansa, eikä se mene sillä tavalla, että sä tavallaan teet jollekin toiselle sitä, mitä sä teet, vaan nimenomaan sä teet sitä sieltä omasta itsestäsi sisältä muille. Niin sitten kun sen vaan pystyy muistamaan, niin hyvin menee. Katson taidetta uteliaana ja katson taidetta myös sillä tavalla rutiininomaisesti toisinaan, koska aika paljon on tekemisissä. Myös kun opetan kuvataidetta, niin sitä aika paljon on taiteen kanssa tekemisissä. Ja tulee onneksi myös hetkiä, että pysähtyy ja sykähtyy teosten äärellä. Ja ne voi olla ihan niin kuin mun omatkin tekniikat on moninaisia, niin myös sitten ehkä pysähdyn moninaisen taiteen ympärillä. Että jos siinä on jotain sellaista, miten sitä nyt kuvailisi? Jos siellä on jotain semmoista tosi kokonaisvaltaisesti pystytty ja aidosti ottaa haltuun, niin silloin se koskettaa. Katsoin noin 3-vuotiaana elokuvan The Labyrinth, jossa esiintyy David Bouvier Peikko-kuninkaana. Ja sen elokuvan, mulla myöhemmin selvisi, että sen elokuvan hahmot ja lavasteet on tehnyt yksi taiteilijapariskunta. Ja mä olin jotenkin hämmästynyt siitä, että se vaikutti se elokuva muhun jo silloin pikkutyttönä niin kuin todella voimakkaasti se koko visuaalisuus. Ja mä huomasin, että monet asiat, mitä mä piirsin vaikka silloin pienenä tai teininä, niin oli saanut vaikutteita siitä elokuvasta. Niin kyllä mä sanoisin, että se on semmoinen ensimmäinen selkeä taideteos omalla tavallaan, joka sitten on vaikuttanut siihen mun taiteelliseen kasvuun.